Näytänpä sitten tällaisen Tensor Art-nimisen tekoälykuvien generointipaikan käyttämistä, miten saa tehtyä hienoja kuvia. Näyttää vähän sekavalta alkuun, mutta tuolta sisään Googlen tunnuksella olen tämän tehnyt jo aikaisemmin, niin se voi pikkusen näyttää erilaiselta teillä. Se avaa varmaan sen profiilisivun, mutta se näyttää täältä. Ja mahdollisesti täällä Edit-profiilisivulla alkuun. Sitten painetaan vaan tuosta Save ja palataan tänne. Täältä voisi käydä nyt, niin kun jos me tietäisiin mitä me haettaisiin, niin hakea jotakin valmistakin, mutta haetaan täältä Post-sivulta, katsotaan jonkun muun tekemää mallia ja etsitään tästä niin tämänpäiväisiä juttuja, mitä tänne on tehty. Nämä on siis käyttäjien tekemiä kuvia ja me voidaan siitä sitten valita joku, jota kopioidaan esimerkiksi, ja jos sekin on tehty ilmaisilla työkaluilla, niin sitten sen saa tehtyä. Tässä on niin kuin ilmaisella käyttäjällä 50 pistettä käytettävissä ja pisteillä sitten ostetaan niitä niin kuin tekoälyaikaa sille, että mitä tehdään. Otetaan tuolta Realistic-osastolta, niin katsotaan täältä joku kuva, joka meitä kiinnostaa. No tossa on vaikka tuollainen tonttu millähän noin nyt ratsastaa, mutta sitten voidaan valita tuosta tuo Remix. Ja nyt ihan kokemuksesta sanoin, että tuo vasen laita täällä niin näyttää ihan oikealta niin kuin ilmaisellekin puolelle. Katsotaan vielä täältä nämä asetukset. Kuva saattaa olla vähän liian iso ilmaiselle puolelle, niin valitaan siitä pikkusen pienempi kuva. Muuten näyttää ihan oikealta. Näitä en lähde nyt selittämään. Tässä on täällä on erilaisia malleja, mitä voidaan käyttää. Ja tuossa on nyt joku Real Vision Flux ja siinä sitten 3 kappaletta tuommoisia loraa. Ja loraat on sellaisia, että ne muuttaa sitä kuvaa jollakin tavalla niin kuin tiettyyn suuntaan. Siellä voi olla vaikka joku ihminen valittuna niin kuin taustaksi. Voi olla vaikka Emma Watson tai joku vastaava. Tai niin kuin tässä on cinematiikkia ja jotain fantasia-kuvaus loraa siihen päälle. Tekee niin kuin muuttaa sitä kuvaa. Tässä näkyy sitten se prompti, millä me tehdään. Me ei nyt lähdetä sitä muuttaa millään. Ja pistetään siitä 2 kuvaa tulemaan. Ja tuosta näkyy, että tämä vie 4 pistettä ja tuolla on meidän tämänhetkiset noin. Paljon meillä on pisteitä. Tarkistaa, että ollaanko ihmisiä. Ja no niin, nyt ne lähti. Ne jäi sinne jonoon. Ja joku muutaman minuutin kuluttua ne sieltä tulee, jos tämä malli on niin kuin saatavilla. Usein ne on. Otetaan vielä joku toinen semmonen, mistä voidaan vähän muokata sitä. Tuossa on vaikka tuollainen kissa. Valitaan se. Taas näyttää ihan hyvältä. Toi on itse asiassa yksi mun suosikeista, toi Flux 1 Viva Dev FP8. Ja näistä en osaa sanoa, nämä vähän vaikuttaa. Riippuu vähän mistä roikkuu. Että siinä on taas muuten liian iso kuva meille. Otetaan tuossa kuore. Otetaan muutkin arvot kuntoon. Toi vaikuttaa siihen, että kuinka paljon se sitä käsittelee sitä kuvaa, tai niin kuinka monta kierrosta, ja 25 on tässä ilmaisessa maksimia. Tyypillisesti se 25 on, mutta annetaan se olla noin. Siinä on mango-hedelmiä, tai mangosteen hedelmiä, niin vaihdetaan ne appelsiineiksi. Ja tässä on vähän tietysti siehedelmää. Liittyvää kuvausta se me poistetaan. Pannaan tuohon noin, että yksi on pantu puoliksi ja yksinkertaistetaan tuota, koska emme tarvita sinne tuommoista. Tän voisi tämän kuvauksen tehdä vaikka tekoälyllä, pyytää toisella tekoälyllä, että Heikki tee mulle kuvaa vaikka kissasta syömässä appelsiinia tai mitä tahansa. Ja tässäkin on tällainen tekoälytoiminto tuolla, se
muuttaa sitä vähän, mutta toi ei kyllä oikein, ei minun kokemuksen mukaan toimi. En tiedä mikä on Chippy Kitten, mutta laitetaan siihen Brown Chippy Kitten. Ja tuosta otetaan pois tuo ja noin. Joo. Tuolla on tommoista muutetaan tää tausta semmoisesta, tää on vaikka. Pannaan tähän tämmönen setting is forest. Ja pannaan vielä vuoria sinne taakse. Tää ei mun kokemuksen mukaan oikein suomea ymmärrä, joten kannattaa käydä joskin toisessa tekoälyssä tekemässä toi prompti uusiksi, jos sitä tarvii tehdä. Koska en ole nyt varma suostuuko tekemään kahta yhtä aikaa, niin mä otan tästä niinku copy-pastin. Tässä on vähän erikoinen käyttöliittymä, että jos tää ei anna sitä tehdä, niin saattaa niinku heittää toiselle sivulle eikä saa kokeilla uudestaan. Tai niin joutuu sitten tekemään kaiken uudestaan. Ja koska me sitten tuossa on niinku kahdelle kuvalle meneekin nyt vain 2,4 pistettä, niin se johtuu jostakin näistä asetuksista. Luultavasti tää on niinku pienempi kuin tuossa edellisessä, mistä meni niinku 2 per kuva, niin tästä meneekin vaan 1,7 per kuvaa. Ei kun 1,2 per kuva. No niin, sieltä tuli noin appelsiinikissat ja hyvältähän ne näyttää. Siinä on vähän tuommoista tuon tekoälyn mukaan tuollaista syksyistä metsää ja tosiaan appelsiinin puolikkaat ja toisessa oikein määräkin mikä pyydettiin ja sitten tommonen pikkuinen kissa siinä. Ja ne voi tosta ladata itelle talteen ja sitten käyttää niitä jossakin omassa jutussansa. Jotkut noista malleista osaa myöskin tehdä tekstiä tänne, jos haluaa tehdä vaikka, että paljon onnea tai hyvää joulua tai jotain niin se onnistuu niin. Ja tässä kävi tälleen justiinsa, että tämä ensimmäinen on kesken täällä ja jälkimmäinen valmistui. Ja näin käy joskus, kun on jotain harvinaisempia malleja, mitä siinä ajetaan, mutta toi esimerkiksi juuri tuo tässä ollut tämä FP8 on hyvin yleinen. Tuolta kun klikataan tosta, saadaan auki toinen sivu, josta sitten voi niin laittaa näitä suosikeiksi tuolta klikkaamalla. Nyt se on niin omissa suosikeissa. Siitä saa vielä lisäpisteitä, kun tekee tuollaisia seuraa ja tykkää ja kaikkea muuta. Ja tosiaan 50 pistettä saa päivässä. Tuolta päästään takaisin sinne tekemisvalikkoon ja nyt otetaankin tästä nämä pois. Ja nyt siinä on pelkästään toi alkuperäinen toi base model ja ei yhtään loraa siinä niin kuin muuttamassa sitä ja kokeilemassa minkälainen kuva tulee sitten ilman niitä, niin todetaan toi ero sitten. Laitetaan nekin tulemaan tuolta. Sama teksti siis, mutta uudenlaiset kuvat. Tuossa nyt siis kertauksena meillä on tuossa niinku, otettu toi base-malli, tehtiin ensin omalla promptilla siitä alkuperäisestä kuvasta tuommoinen vähän erinäköinen appelsiineillä ja metsällä. Ja nyt sitten odottelemme seuraavan tulosta, jossa on poistettu ne muokkaavat jutut ja tehdään sitten vielä samaa. No nyt tuli tämän näköistä, kun poistettiin ne muokkausjutut. Vähän tommonen niinku sarjakuvamaisempi kuin tuo äskeinen vielä ja toinen oikein tommonen pixel art versio. Lukeeko täällä jossakin sarjakuvista? Tuleeko se tuosta Chippy Kittenistä? Otetaan toi pois, toi Chippy, en tiedä mitä se tarkoittaa. Sitten laitetaan tuolta, kokeillaanpas täältä niin tiettyä tällaista loraa. Pannaan tänne vaikka, että cat
mites näistä olisi hyvä tulla. Täällä on paljon tällaista aikuismateriaalikamaa ja ihmisiä on niin kuin mallinnettu jotain tiettyjä henkilöitä, niin sen takia täällä näkyy paljon tuollaisia naisia. Ja täällä myöskin on sitten sellaista niin kuin aikuistavaraa, mutta se ei tässä niin kuin näy vahingossa, vaan se pitää erikseen laittaa päälle, jos sen sellaista haluaa. Valitaanpas tuossa näyttää vähän erikoisella kissalta. Laitetaan tuo. Joo, joskus se tässä puhuu niin kuin tällä, että se vaihdetaanko mallia, niin toi nyt jostakin syystä haluaa valita samaan siihen, mikä meillä oli jo. Sehän meille passaa. Jos se sanoo sitten taas, että se haluaa jonkun toisen, niin sitten lopputulos voi olla jotain ihan omituista, niin kannattaa sitten valita toinen lora. Katsotaan, minkä näköinen tulee tällä. Sitten tässä odotellessa, onko nämä tullut jo? No nyt lähti ne etenemään, kohta me nähdään minkä näköiset tontut sieltä tulee, niin kuin meidän tekemänä. Niille olisi voitu tehdä samat, poistaa lorat, pistää lorat takaisin. Tai vaihtaa ne toisenlaisia ja katsoa tuleeko sieltä erilaista, vaihtaa tekstiä. Ihan kaikki on mahdollista. Ja nyt sitten sieltä tuli hienoja. Eli henki on samanlainen, tuossa on tommonen, mikä toi on? Lentävä puu. Ei jotain tonttuja. Tässä on tämmönen karnikotka ja viinaa vetävä tonttu. Ihan hienon näköinen kuva, mutta otetaan talteen. Ja nyt me halutaan tietenkin tästä lisäpisteitä ja kunniaa, niin valitaanpas täältä post. Pistetään tuo tonttukuva sinne. Valitaan noin. Ja tonttu kirjoitetaan siihen. Tämä on tietysti englanniksi ja muuta, mutta mitäs me laitettaisiin tähän? Fantasy. Onko sellaista? Ei. Tai illustration. Ja sitten jotain tämmösiä sanoja, mitä siinä voisi olla. Elf. No niin, siinä on. Eli tässä on ensimmäinen postaus. Tällä tavalla niitä saa sitten tuonne laitettu. Ja siitäkin saatiin 10 pistettä. Ja nyt sitten joku toinen käyttäjä, jos tykkää tuosta meidän kuvasta, niin voi käydä tekemässä saman remix-toiminnon tälle ja katsoa, miten se on tehty. Tämä on hyvä paikka opetella miten näitä tekoälykuvia tehdään. Ja jos tuo 50 pistettä päivässä loppuu, niin niitä saa täältä hankittua lisää 3000 pistettä kympillä ja sitten niihin saa niinku enemmän näitä loraa ja saa niinku isommat kuvat tehtyä ja kaikkea muuta. Et siellä on sitten oikeastaan taivasrajana, että saa tehtyä tekstiä ja vaikka mitä niinku todella hienoja kuvia on porukalla siellä. Käydäänpäs vaikka katsomassa niinku posts ja täällä oli tosi hienoja. Onko tuolla fotografipuolella, mutta hienoja kortteja ja muita sellaisia oli tehty tuolle Valentine's Day, miksi sitä sanotaan ystävänpäivälle ja muuta. Ja tosiaan nämä parhaat on kyllä sellaisia, että ei näistä niinku erota ihmistä niinku oikeasta. Tossakin on semmonen Lora tai joku muu, se on ilmeisesti Tom Cruise ja sitten on tommonen niinku salamavalo-valokuvasysteemi, missä on tuonne taakse tulee salamavarjot ja molemmilla vielä Hello Kitty-paidatkin siihen. Onko täällä sellaisia? No tossa on esimerkiksi tommonen Valentine's tai tommonen siis ystävän päiväkortti, niin tällaisia pystyy tekemään. Onko meidän kissat saapuneet paikalle?
äärimmäisen suosittu tuo Flux, kun kestää noin kauan. Ja täällä tosiaan sitten, jos lähtee näitä base-modelejakin katsomaan, niin täällä on niin kun, näissä usein näkyy niin kun tää, minkälaisia kuvia niillä tehdään. Täällä on videoita myöskin, pystyy tekemään. Täällä Hanjan, mikähän se nyt sitten on, onko se Hanjan video se koko termi, mutta semmoisia lyhyitä videoita pystyy tekemään ja sitten pitää liittää yhteen. Flux on yksi noista, sitten on tämmöinen Stable Diffusion, joka tekee tietynlaista kuvaa. Ja SDXL oli yksi, mistä mä tykkäsin aikaisemmin, en osaa, onko se Stable Diffusion XL, joka tekee hienon näköisiä niin realistisia kuvia, jos haluaa tehdä. Ja niin on sitten olemassa satoja noita Loraa-juttuja. Osa näistä voi olla maksullisia, siis sillä saat vaikka 2 kertaa käyttää ja sitten loput on pitää olla niin kuin kuukausimaksu tai subscription, mutta esimerkiksi tuo Flux ja moni noista hyvistä on kyllä ihan ilmaisia, niin kuin tämä tässä. Ja katsomalla muiden tekeleitä sieltä niin löytää kyllä hyviä esimerkkejä. Aivan rajattomasti mahdollisuuksia. Ja tuolla on vaikka noita realistisia kuvia tekeviä juttuja. Ja näistä näkee jotain esimerkkiäkin tuosta, kun aukaisee ton, niin se, nyt ei näyttänytkään. Enemmän uudestaan. Se vaihtui sen tohon vahingossa. Piti mennä katsomaan sitä itse mallia, mikä se näistä oli. Otetaan tosta vaikka, pääseekö katsomaan? Ei. Anta osata. Ei. No, sitä odotellessa vaihtaamassa tälle puolelle. Tältä Modelsista sitä niitä voi selata paremmin ehkä, niin sitten näkyy niitä, että minkälaista niillä on tehty. Missäs täällä on? Vaikka tosta tommonen. Millä saa tehtyä en tiedä miksi tässä lukee scenery tuossa noin, mutta niin kuin maisemia, mutta täällä ilmeisesti saa tehtyä kaikkea. Ja hyvännäköistä jälkeä tuolla saakin tuossa, kun katsoo esimerkiksi. Tuosta voi katsoa tekstiä, mitä siinä on käytetty. Ja täytyy kyllä sanoa, että on hyvännäköinen kuva. Samoin nämäkin, niin ehkä ne vähän pienempiä on kuin kameralla otetut kuvat. Toi ei ole edes, mutta muuten niin ei näitä kyllä pysty oikeastaan erottamaan enää tänä päivänä niin kuin oikeiden ihmisten kuvista. Mutta ne on kaikki tekoälyllä tehtyjä. Ja taas toikin talteen, toi näytti hyvältä taustakuvalta. Onko meidän kissat valmiit? Ei vieläkään. Onko täällä muuta semmoista, mitä voitaisiin tutkailla? Täällä on kaikenlaista tällaista, mitä mä en osaa itse käyttää kanssa. Niin kuin noita työkaluja. Sitten on niin kuin ohjeita, artikkeleita siitä, että miten niitä saa treenattua. Että jos sulla on vaikka joku elokuvatähti tai joku koirarotu, josta haluaisit tehdä oman tällaisen loran, niin ohjeita siihen, miten niitä saa treenattua. Ja niitäkin pystyy täällä tekemään ihan ilman omaa tietokonetta, että vaan vaatii sitten todennäköisesti enemmän noita pisteitä kuin mitä yhdessä päivässä pystyy saamaan. Niin se on käytännössä sitten maksullista hommaa, mutta periaatteessa jollakin hyvällä loralla pystyy tienaamaan. Itse tein esimerkiksi noita koiran kuvia, niin huomasin,
huomasin, että tämä paras tällainen malli, tämä Labrador Retriever, niin on sellainen, jolla saa tehtyä 2 kappaletta tai 5 kappaletta noita kuvia. Niin kun, ja tuli kyllä todella hyvänäköisiä koirakuvia. Sitten kun sen yhdistää siihen, että siinä on ihminen vieressä, niin oikein hienoja. Näitä on esimerkiksi kohtuullisen vähän, kuvia on paljon, mutta eikä niitäkään nyt näytä olevan hirveästi tänään. Niin. Mutta ihan tuollakin Fluxilla, mikä tuossa mulla oli käytössä, niin silläkin saa tehtyä kyllä koirakuvia, että niin kuin joku tämän tyyppinen kuva onnistuu helposti, tai vaikka sitten sen Labradorin kirjoittaa siihen tai saksanpaimen koiran, niin kyllä sillä saa yleisimmistä koirista kuvat. Kylläpäkin sitä. Sen verran kokeillaan vielä, että meillä on tosiaan tullut samaa ja vaihdetaan se tuo toinen malli tuonne taustalle, niin katsotaan minkälainen kuva sillä tulee. No niin, ja leikkasin tuosta palan pois ja keskeytinkin välillä, kun tää ei meinannut tulla täältä, mutta nyt siinä on tullut noin 2 viimeistä, eli huomataan tuossa, että kuinka erilaisia niistä tuli. Ensin tuossa oli alkuperäisellä vaihdetulla tekstillä, sitten otettiin pois ne lorat, tuli tollasta ja sitten vaihdettiin sitä perusmallia toiseen ja sitten vielä toiseen ja näistä tulee tosiaan erinäköisiä. Tuossa on vähän psykedeellinen kissa. Appelsiinit näyttää oikealta, mutta kissa on erikoinen. Ja millä ihmeen paperin palalla se on? Onko se niinku tarjotin olevina? No ainakin tässä on tarjotin. Tuossa on näköjään kissa sulautunut tuonne appelsiinin sisälle. Mutta nämähän näyttää oikein sööteiltä ja hyviltä. Ja näissä oli tosiaan se minunkin suosikki tuo Flux Dev FP8. Ehkä siinä on niitä on useampia sitten tuolla numerolla varustettuna sitä samaa, niin sen takia se pyyti sitä vaihtamaan. Mutta näin. Tähän päättyy tämä opastus.